Ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 23. päivä. Luukku numero 23 on siis kyseessä. Joo, mitä tänään tehtäisiin? Estissä on tänään juhannusaatto. Se on aina kesäkuun 23. päivä. Ja tänään sytytetään Virossa juhannuskokko. Sen kunniaksi on luvassa Saniaisen kukan metsästystä. Sananjalka kukkii vain juhannusyönä ja vain harvat löytävät sen. Tämä Saniaisen kukasta tietetään, että ei muuta kuin Saniaisen kukan metsästys alkakoon. Ja nyt täytyy olla erittäin huolellinen. Ei sitä koskaan tietä, missä se Saniaisen kukka piilee. Mutta hei! Tämähän on mikä? Tossa on jokin salaperäinen aarrekirstu, joka on täällä vain ohikiitävän hetken ja vain juhannusyönä. Katsotaan mitä aarrekirstusta löytyy. Lisää Saniaisia. No nyt on hämmentävää. Mutta tämähän on Saniaisen kukka. Arvon katsojat, me löytettiin Saniaisen kukka. Se tarkoittaa sitä, että saimme taidon ymmärtää kaikkien maailman lintujen ja eläinten kieliä. Ja lisäksi kaikki maailman tieto on käsissämme. Hieno homma! Että asetetaan Saniaisen kukka sille tarkoitetulle paikalle. Juuri noin, tehtävä suoritettu. Huomenna on Suomessa juhannusaatto. Enää yksi päivä juhannukseen. Huomenna siis nähdään viimeisen luukun parissa. Ja ei muuta kuin näkemiin.